Silloin lähettiin. Yes. Käsijarru. Mihinkäs me lähetään? Appiil. Me lähetään Ivaloon. Elokuun loppua elettää vuotta 2019. Välipysäkkinä meillä toimii ensi yönä Ranualla otetaan välipyssäys. Ja sunnuntai-aamuna käydään sitten Ranualla vähän Ellään puistossa ja sunnuntai-iltana saavuttaa sitten Ivaloon. Elikkä me tosiaan lähdettiin ajelemaan Kiuruveeltä kello 14 aikaan lauantaina. Ensimmäisenä pysähdyttää heti tuohon Pyhäsalmeen 40 kilometrin päähän vähän syömään ja pelaamaan frisbeegolfia. Mikäs meillä on Tommi niin kunto tuossa frisbeegolfin hommassa nyt? Kunto on nyt kohdillaan, että on hiottu koko tää kesäkausi tässä tiukasti kuntoon ja nyt päästään niinku näyttämään se käytännössä, että mikä se on. Mitenkäs Heku-arviot, niin kellä on nyt Heku niin kaikista vahvin frisbeegolfikunto tällä hetkellä meistä? Eihän tossa niinku epäselvyyttä, että voittajan on helppo hymyillä. Ensimmäisenä vuorossa on Pyhäjärven Disc Golf Parkki 9 väylänen ja kunhan tuossa miehistö on valmiina, niin lähdetään heittämään. Ensimmäinen väylä on 59 metriä ja kuvataan se kaikkien suoritukset heti lähtöön. Onko tuo väylä tuossa? No, Hollenstein! Kori alle. Yes. Mites Heku? Pelaa vaan. Tommi. Onko hyvä tii? Sieltä noin 6 metriä, hieno. Se jääpi vähän vaijaksi. No ei paljon. No. Ammattilaiset ottaa tästä kakkoset lyhyeltä väylältä. Noin. Ja Heku 3. Tälleen sitä lyöttiin reissun frisbeet käyntiin. Tätä tulee nyt jonkun verran tätä pella-alua näille videoille kalastelun lisäksi. Meidän retkipäiväkirjassa. Ja pitää tulla. 126 metrinen Par 3 olisi tarjolla, pieni vastatuuli. Midarilla lähtee Tommi. Ihan tiin sivusta meni. Footfall. Heku. Sieltä drivea heittää, kun ei pääse korille kuitenkaan. Helposti lähden. Niin, on tosi helppoa. No samoihin mittoihin kuin muu. DDX on mulla S-lineina tuo vittusheitto-driver, että parhaimmillaan semmoista 120 pystyn heittämään. Katsotaan nyt miten lähtee. Siinä meni semmosse 100 metrin hujakoille meni tuo heitto nyt. Helppo tilanne. Miten Tommi, kauanko sä oot harrastanut frisbeegolfia? Vuosia on mulla jo takana tän alan toimintaa. Joo. Mitä sä tykkäät niinku lajista? Mikä se on lajin hienous sinun mielestä? Helppous on viehättää aina, että tää on niin helppo tavallaan, vaikka ei harjoittelisi eikä mitään, niin aina voittaa enää 2 jätkää. Niin kyllä. Niin kun tulette näkemään varmasti näillä videoilla, että Tommi kun antaa painetta meille vähän, niin minkä mahtaa kyllä. Minun mielestä sinulla tuo lähestymispeli on ehdottomasti niin kuin vahvuus, että
Voisitko sinä näyttää meille nyt tästä tommosen helpon? Sehän kuuluu mun niinku osaamisalueisiin. Noin 60-metrisen vasemman käden heiton sinne. Voin mä sen esitellä tässä nyt koko yleisölle. No siitä 1,2 metriä jäi vielä. Että tämä on ehdottomasti Tommin vahvuus. Ja Hekulla puolestaan tämä kämmen lähestyminen on Hekun bravuuri. Jokerilla. Matkaa 50 metriä. Onko jopa sisässä? Ui, kun pikkusen ohi. Se sinne. Mitäs Heku oot mieltä? Frisbeegolfi, miksi on niin hieno laji? Tää on niin helppo voittaa aina. Miksi teillä on molemmilla niin kauhea uho nyt? On tosi helppo, joo. Tos. Tää näytän miten helppo se on. Reilu 5 metriä. Mitä tapahtui? Näkikö kukaan? Kohtuullisen haastavan näköinen väylä, vaikka on lyhyt, niin tämmönen metsäpilli. Molemmilla puolilla puita. Tommi näyttää lähtevän sieltä ihan... Minkäslaisilla se lähtee? No ajattelin ainakin ottaa semmosen fore-antsan tuolta justisella tuolta vasemmalta. Just saman tyylinen heitto, mutta vähän matalampi oli mulla. Sinne. Jäi vielä semmonen 7 ehkä. Hieno puuosuma. Tuossa mä annan saman linjan. Oli ihan pikkusen ylivakkaamman kiekon, että voin antaa sitä Anheuser-kulmaa sille alussa. Meni pimeäksi. Ei se haittaa, kun se kuvaa silti. Anheuser-kulmaa anna vähän, niin se palauttaa kuitenkin vielä. Tosi lyhkäisiä väyliä on meillä tässä. Taas on tommonen 60 metrinen vaan. Ihan kiva pikku testiputti siihen jäi vielä. Nyt oli smoothie. Heku. Smoothie kuin smoothie. Muustikka smoothie. Nyt mä voin kertoa tästä heitosta teille sen verran. Jokeri, pikku hysse, kevyt voima. Jopa holaria voidaan tavoitella tällä heitolla. Se pitkäksi meni, mutta se oli se holarin tavoittelu tuossa nyt se idea, niin siksi meni vähän pitkäksi. Oi. 2 heittoa Tommilla johto, pitääkö viimeisellä väylällä? Aivan, onko jopa siellä ihan kori juureen pomppas, eli sieltä otettiin birdie. Heku heitti ihan taivaaseen. Eli tässä olisi nyt minun paikka ottaa Hekulta 1 piste. Eikö me olla tasurissa nyt? Ollaan, kun äsken kekkelevät. Eli nyt on minun heitto kakkostilasta. On huonoa peliä. Huono pelko. Hyvä meininki, ei mitään. Sä pelasit 4 alle ihannetuloksen tämän radaan. Et pelannut yhtä bogia. Kerro vähän.
Joo, tosi hyvin suju heittäminen ja oli rento vapautunut fiilis ja ei mitään. Kaverit oli mukana siinä, tuuletti aina kun heitti hyvin. Ja sit jätti tosi hyvän maun tää Pyhänsalmen rata, ei mitään. Jatketaan. Joo, me ollaan tässä nyt Hekun kanssa sitten häviäjän roolissa, että Hekun kanssa niin pelattiin molemmat yksi alle. Ei yhtä bogia tullut meille kummallekaan, mutta huono puttipeli ja muuten ihan jees. Pari huono avaustakin. Kaikki parputit sisään. Kyllä. Hyvä meininki. Jatketaan. Lähdetään tästä nyt ajelemaan ja kohti Ranuaa. Mahdollisesti matkalla joku rata vielä. Katellaan mitä meille tapahtuu vielä tänään. Tämä on meidän matkapäiväkirja Kiuruveeltä Ivaloon. Hyppäsin rattiin tuossa Pyhänsalmen frisbeegolfiradan jälkeen. Rauhallisesti ajellaan. Tässä meillä on sponsorin auto. Minun rakas isä Aulis sponssasi meille auton lainastalle matkalle taas. Sinne big shout out to my homies, AT Plexi Kiuruvesi. Kiitos. Eipä mitään, ajellaan tässä ihan rauhassa. 80 kilsaa tunnissa matkavauhti on, että ei, tai 90. Ei hurjastella. Vietetään kaveriaikaa, hengaillaan. Tämä on niinku tämmönen... Mä vien tässä teidät niinku Suomen läpi samalla. Kuljetetaan teitä niinku mukana. Nautitaan matkasta ja yhdessä olemisesta ja toivottavasti mukava siellä ruudun toisessa päässäkin. Mitä kundit? Missä ollaan? Tupoksen apsilla. Tässä ollaan. Päivän kasvu. Ihminen on erehtyväinen ja lehmä märehtiväinen. Mitä? Märehtivä? Skrrt, skrrt. Kippis! Yksi kaikkien ja kaikki yhden puolesta. Lähdetään tässä jatkamaan. Frisbeegolfirata on tuossa kohta. Pysähdytään siihen pellailemaan. Aiomme etsiä tuplalaturin tupakan sytyttimeen automme takakontista. Suorittakaa. Kaksi johtoa. Noniin, onko se ovi? Meillä on hirveästi tavaraa tällä hiasen takaa loosterissa, niin kuin näkyy. Ja täältä huomasin, että on ihan hirmuisen käteviä tämmöset Dogmannista. Tämmöset muoviset laatikot. Mihinkä voi pakata, niin otetaan täältä Pilteman tupakan sytyttimeen laitettava laturi, missä on kaksi. Tässä on kaksi, pojat, tässä on kaksi. Kuinka pitkä? Tässä on kaksi. Mulla jäi muuten laturi tonne Kiuruveelle. Ei. Joo, onneksi Mehtimäelle vai? Jätitkö sä Mehtimäelle sun laturi? Missä on Mehtimäki? Joensuussa. Tuosta. Mä otin Tötsän muuten piuha. Onko sulla joku oma laturi? Oi. On mulla. Mulla on tää tässä tulee yleinen säätö nyt tästä. Tommi kertoo nyt meille lyhyesti minnekä ollaan tultu. Joo, me ollaan Pudasjärvellä ja pelataan 9 väylää frisbeegolfia täällä kylän pinnassa. Kello on jotakin vähän yli 7 illalla. Parin tunnin päästä on meillä saunavuoro Ranualla leirintäalueella, niin pikku lämmittelyt otetaan tässä. Tommi otti tosiaan sieltä lyhyeltä radalta, ysiväyläiseltä Pyhänsalamesta niin voiton. Mitäs voi ottaa sinulta nyt tällä radalla? Upeita heittoja tietenkin. Okei. Millä taktiikalla lähdetkö pelaamaan varmasti vai ihan hyökkäämään? Mä lähden tällä kierroksella vähän aggressiivisemmalla tyylilajilla, että mä kutsun sitä HC-tyyliksi. Hardcore. Entäs
Henry, me ollaan nyt altavastaajia, me ollaan underdoggeja. Mitä me voidaan tehdä, että me voidaan Tommi Ylivalta voittaa nyt? Pikkusen tarkennetaan kuule avauspelaamista ja putit sisään. Avot. Mielenkiintoinen väylä avaus tuossa 39 metriä. Par 2 väylä, mitä mietteitä siitä? Aivan susi, mutta katsotaan, saattaa se olla kiva. Ensimmäinen vastaan tullut par 2 ikinä. Edellisen kierroksen voittaja lähtee avaamaan. Näytähän meille kämmen peli. Siellähän ollaan koria nakuttelemassa. Aika matalalla sapi pikkuheitolla. Oho! Nyt on jännä peli. Pistääkö Heku putin sisään? Otahan tuosta. Niin, sori. Okset roikkuu matalalla paha putti, mutta katsotaan miten meitä käy. Sieltä. Sieltä. Elikkä minä ja Tommihan otettiin par tulos tähän väylään, koska oli par 2 väylä ja Heku otti bokin nyt. On vähän ihme väylä, tässä on tommonen vessakoppikin väylän tiellä, mutta katsotaan. Onko ihan korin lähellä? Tommi helppo. Vähän ihme väyliä heitellään taas. Tommi näyttää. Ei ihan riitä, ossu koivui. Mitenkä tuonne? No riitti. Ihan korin vielä. No riitti. Mä menisin sanoa ääneen, että mitenkä tuonne mukaan voi päästä tämmöstä. Leopardin voitti aina heittää. Tosi iso Anheuser heitto pitää saada. Sitä kai tässä on haettukin. Oi, se on järvessä. Se on muuten järvi. Ei lähtenyt Anheuser. Onneksi on uimaranti tuossa. Ei oo järvi. Katoppa tästä mallia. Koivujen yli, että tärää. Niin on Tommi. Tommille tämä on nyt helppoa jostain syystä tämä pevi. Sieltä vaan. Oli niin ihmeellisen näköinen väylä, mutta vaikka on par 2 väylä ollut, on ollut hölmön näköisiä väyliä, niin Tommi -2. Tommi, niin. Tommi. Ihan tajuttomia väyliä on tällä Pudasjärvellä, ei niinku mitään järkeä. Tii osoittaa tuonne päin ja kori on tuolla oikealla jyrkästi. Ja rivitaloja on suoraan eessä. Voinko heitto lähtee tuonne vai? Kato hyvän näköinen. Tosi hyvän näköinen heitto. Vähän tulee vaijaksi ehkä. Vähän lähintä, mutta ei niin omaa heittoa. Henkka. Se meni vasemmalle. Joo, hyvä. Mukille. Meitsillä päivän paras avaus 80-metriselle väylälle. Saa ihan lämätä tuosta
Tuolla vissiin. Katsotaan mitä meidän voittaja, meidän kuningas Tommi tekee. Oho! It was recorded! Äijä heitti tämmösen radan, aivan älytön surkea rata, niin 5 birdia pystyi Tommi heittämään ja ykkösväylä oli par 2, niin senkin heitit 2 heitolla. Arctic Fox Igloos. Ranuajärven leirintäalue tultiin kohteeseen tässä. Tommi lähti maksumieheksi, me jätti hekun kesän hökölle tähän. Hökö? Mikä meininki? Hyvä minigilation. Voi ottaa minigolf. Totta. Siinä on meitsi bro. Ensimmäinen matkustuspäivä on tässä, tultiin semmonen, mitä me tultiin 350 kilsaa. Joo. Reippaat. Ihan jees, ei ollut mitään ongelmia matkassa. Ei ollut. Puttipeli. Sinä söin vielä suolaa haavoihin. Nyt saunahammi ja katellaanko me sitten sen jälkeen? Sen jälkeen todellakin katellaan. Oi. Mitäs me katellaan sitten? Mulla on muutama nimittäin. Ei oteta videolle tätä. Me ollaan niinku non-alkoholisia. Mitä me ollaan? Non-alkohol. Sano vielä, mitä me ollaan? Mitä me ei olla? Kohtaa vielä. Ai 0,0%.